Hei vaan! Me ollaan Anne ja Timo Holgeri ja ollaan Iso-Kirvelän talossa, vanhassa Raumassa. Ja tämä on mun kotitaloni, että mun vanhemmat ja äidin vanhemmat on asunut tässä jo sieltä 1800-1900-luvun vaihteesta. No totta kai tämä on ihan oma juttunsa asua täällä. Jo sen takia, että kaikki on lähellä, ei tarvitse välttämättä autoa, voi mennä ihan kävelle jos jaksaa ja iso sisäpiha, se on ihan yksi niinku parhaita. Et vaikkei meilläkään nyt tällä hetkellä ole aina portti käytössä, mutta kukaan ei tänne pihalle näe, että on niin suljettu piha. Ja tietysti sitten tämmönen sopiva kompakti kämppä, että kaikille lapsille on löytynyt siitä huone ja mukava olla täällä. Tää löytyy kaupungin kirjoista 1700-luvun puolella jo, mutta ihan tarkkaa ei ole tietoa. Ja tää on tietysti muuttanut muotoa aika paljon tässä vuosien varrella. Tähän on semmoisia muutoksia tehty, että silloin kun mä olen syntynyt 69, niin tää oli silloin vielä niin kahden perheen talo. Mutta silloin tosiaan niin meillä oli toinen pää talosta oli vuokralla. Siinä asui välillä lapsiperhe ja välillä asui yksi mummeli, kenen piti pitää koko aikaa 30 astetta lämmintä, kesät, talvet. Mutta silloin tosiaan niin tässä ei ollut kuin minä ja vanhempani niin tässä toisella puolella. Se riitti meille, mutta sitten toki kun mä aikuistuin ja mulla tuli mahdollisuus sitten, että tämä talo sitten tästä ostetaan, niin toki me tehtiin sitten remontti sillä niin, että on meidän perheen käytössä sitten. Et vanhasta keittiöstä tuli yhden tytön huone ja sitten toisesta päästä talo, missä oli vuokralaiset ollut, niin siitä tuli meidän makukamari ja yhden tytön huone ja niin edelleen sitten, että jokaisen löytyi sitten semmoinen soppi täältä. Tämä seinä tässä niin oli umpinainen, eli silloin 70-luvulla saunaan kuljettiin niin kuin ulkokautta. Ja toki me haluttiin mukavuutta, että päästään sisäkautta saunaan ja kodinhoitohuoneeseen. Silloin myös 2000-luvulla, kun nämä remontit tehtiin, niin laitettiin tämä tapetti ja nämä muutkin tapetit on sitten sieltä 2000-luvulta. Että täällähän oli vielä 70-luvulla niin pinkopahvit seinissä maalattuina ja sähkötkin oltiin tehty joskus 50-60-luvulla ehkä, että silloin 70-luvulla oltiin ennen meitä tehty ne remontit. Et me ollaan nyt sitten jonkun verran suoristettu seiniä ja lattioita, pyritty pitämään mahdollisimman semmosena, että on näkynyt se ikä, ettei olla pistetty ihan viivottimen kanssa. Meillä on harrastus antiikkiin, että molemmat pidetään kauniista esineistä ja vanhoista esineistä ja tavaroista. Ja niitä on sitten yli 20 vuoden kuluessa niin tullut sitten huutokaupoista ja antiikkiliikkeistä ja mistä sitten semmoisilta toisilta keräilijöiltä, sanotaanko näin. Kyllähän se sillä on, että kun me johonkin kaupunkiin mennään, niin kaikki antiikkiliikkeet me sieltä kierretään sitten. Ja taide on toinen, mikä sitten kiinnostaa, varsinkin nämä muotokuvat on semmoisia, jotka mua kiinnostaa. No huonekaluista varmaan ensimmäinen suurempi ostos oli tosiaan tämä venäläinen rokoko-kaluste, mihin kuuluu tosiaan tämä sohva, pöytä, 2 käsinojallista tuolia ja sitten näitä pikkutuolia. Ja se oli semmoinen hauska juttu, kun meillä oli sitten semmoinen ihan tavallinen rokoko-sohva 70-luvulta oleva. Ja löydettiin sitten netistä, että antiikkiliikke Helsingistä, niin joo, että heillä on hieno tämmöinen kalusta. Ja mä sitten sanoin, että mä haluan tämän ja mä haluan tämän. Ja mä soitin sinne sitten ja sanoin, että meillä olisi vaihdossakin sitten tämmöinen yksi. Ja tää on varmaan tosi vanha.
No he lähti tuomaan sitten tämä ja sit kun se näki sen meidän kamalan sohvan, niin sanoi, että ei hän. Mä sanoin, että kyllä se nyt viedään, kun puhelimessa sillä lailla sovittiin sitten. Ja sit kun hän näki, että meidän lapset meni istumaan ja pomppimaan tuohon sohvalle, niin se oli aivan järkyttynyt, niin kun, että se ei olisi varmaan halunnut edes jättää tätä tänne. Kun hän tajusi sen, että me ostettiinkin tämä käyttöön. Että se ei olekaan missään niin nurkassa, että älä koske ja pitäisi mennä narut tossa noin, että ei, se on vaan, että sitä katsellaan. Joo, eli silloin 72-73 tässä pihalla on ollut navetta ja tässä missä on nyt tämä saunarakennus, niin oli pelkästään aita. Ja siihen maailman aikaan sitten, niin kun navetta hajotettiin, niin saatiin sitten tilalle rakentaa saunarakennus tähän ja autotalli. Kivijalat on vielä näkyvissä siitä vanhasta navetasta tuolla, että niitä ei saanut ottaa pois. Et kun se on museosuojelukohde, niin piharemonttiakin tehtiin, niin ne kivet sinne sitten jäi. Joo, eli aina kun tehdään vanhan Raumaan jotain remonttia tai korjauksia enemmän tai vähemmän, niin aina pitää ilmoittaa siitä sitten museovirastoon, että piharemontissakin he tuli sitten katsomaan, että löytyykö sieltä mitään ja milloin on viimeksi tehty piharemonttia sillä lailla, että oltaisiin tehty enemmän kaivauksia, mutta tähän nyt tehtiin ihan pintakaivauksia, kun laattoi pistettiin. No, me pidetään ainakin tärkeänä sitä, että kun vanhassa Raumassa me asutaan ja oleskellaan täällä, niin me ollaan omasta mielestämme pyritty pitämään tämä miljöö semmosena kuin toivoisi, että se olisi muidenkin vanhan Rauman asuntojen kohdalla. Eli siellä näkyisi sitä vanhaa tavaraa ja vanhaa pintaa jonkun verran, ettei pistettäisi sitä lastulevyä ja valkoista maalia ja Ikeaa. Et toki meilläkin jotain Ikeaa löytyy, että kun tytöt on ollut sitä mieltä, että he ei halua mitään semmoista antiikkisänkyä esimerkiksi, niin ymmärrettävistä syistä, mutta aikansa kutankin. Mutta se, että pyrittäisiin pitämään nämä vanhan näköisenä ja vaalimaan sitä vanhaa.